inside. Inside my soul, 'cause I don't wanna leave alone, don't wanna die. Moi, mä oon GTA 5 ajaja ASMR. Tää on mun eka video kun mä teen ASMR, mutta joo, ois kiva tietää mitä te haluatte lisää, että tapahtuisi vaikka jossain muussa autopelissä, koska mä haluan tehdä ajamisvideoita ja sitten tehdä siinä joitain triggereitä. Mulla on tässä kädessä tämmönen Mandalorian avaimenperä, josta tulee tämmönen valo ja kuuluu aika kiva ääni, kun tää tuo tähän puhelimen lähelle. Voisitteko te kertoa mulle lisää noita triggerijuttuja, koska mä en oo oikein hyvä triggereissä tai keksimään triggereitä, että mulla saattaa olla vaikka mitä. Mut joo. Mites teillä on kesä mennyt? Mulla on ainakin mennyt tosi hyvin. Mä olin just eilen tuolla semmosessa skeittiparkissa. Joo, mä en oo kuitenkaan kovin vanhaa. Mä oon kuitenkin kohta 14 heinäkuun jälkeen. Mut joo. Mä en tiedä onks tää kovin hyvä ASMR. Mutta mä haluaisin kuitenkin tehdä GTAsta. Koska GTA on ihan kiva peli. Varsinkin jos tykkää pelata GTAta ja muuten vaan ja ajaa vaikka. No mä tykkään tehdä GTAssa vaikka mitä pelailla kavereiden kanssa tai ajaa vaan. Mä en tiedä, kovin moni ei oo varmaan kuullut siitä. Tiedättekö te sen, jos te ootte nähnyt, niin semmonen englantilainen, mä en nyt muista mikä sen nimi oli, mutta joku, se oli kuitenkin, se asuu niin, tuolla New Yorkissa ja se on siellä semmonen kaikkein etsintä kuulutetuin autoilija. Eli se kuskaa tyyppejä sen kyydissä ja ajaa ne sinne minne ne haluaa. Sinne se tekee sen hyvän, et se ei käytä päihteitä tai edes juo alkoholia. Niin se on aika hyvät juttu. Mutta se ajaa kyllä aika holtittomasti. Mutta se tietää mitä se tekee. Se on vaan kerran kolaroinut. Vaan sen takia, että joku tuli sen tielle. No mutta en mä spoilaa se enempää, jos te menette kattoo sen kanavan. Mut joo, voisitte kertoa mulle hyviä triggereitä ja kaikkea. Tää on mun eka kerta kun mä teen ASMR. Mutta joo, te voisitte oikeesti kertoa mulle kaikkea. Vaikka miten tehdään ASMR, koska mä en oo kovin hyvä. Mutta joo, mä silloin tällään katon ASMR. En niin paljon, mutta silloin tällöin. Mutta yleensä mä oon enemmän ulkona. Tää oli mun 3. kerta kun mä pelaan pitkästä aikaa mitään peliä. Mut joo, kesä on mennyt mulle hyvin. Mites teillä on mennyt juhannus? Kuulostaa siltä, että ihan hyvin varmaan. Ainakin toivottavasti teillä on mennyt hyvin juhannus. Mä en tiedä onks mulla muita ASMR niinku semmosia triggereitä. Anteeksi jos toi kuuluu kovaa. Ainoastaan mikä mulla on, niin on näppäimistä ja hiiri. Et jos te haluatte. Okei, mä kirjoitan nyt tän mun YouTube-channelin nimen.
ASMR.